komission kevätennusteen mukaan valoa näkyy tämän vuoden toisella puoliskolla, eli silloin meidän pitäisi palata elpymisen tielle, ja ensi vuoden talouden näkymät ovat jonkin verran paremmat. Mutta tämä on ollut kaiken kaikkiaan elpymistä, pitkäaikaista elpymistä pitkästä taantumasta, ja se on ollut seurausta siitä aika syvästä finanssi- ja velkakriisistä, mitä on jouduttu elämään. Miten vakava ongelma on työttömyyden kasvu? Työttömyyden kasvu on hyvin vakava ongelma, ja se on tietysti pettymys kaikille. Varsinkin Etelä-Euroopassa, Kreikassa, Espanjassa, joissakin muissakin maissa työttömyys on hyvin korkealla, ja sen takia on toimittava hyvin aktiivisesti talouspolitiikassa ja työllisyyspolitiikassa, jotta kyetään löytämään lääkkeitä tähän korkean työttömyyteen ja myöskin lievittämään sen aiheuttamia ongelmia. Millä mielellä komissio seuraa tätä ihmisten hätää tuolla kriisimaissa? Tietysti hyvin pettyneenä, ja voi vain tuntea sen tuskan, mitä ihmiset näissä kriisimaissa kokevat tästä korkeasta työttömyydestä, joka on seurausta siitä hyvin vakavasta finanssi- ja velkakriisistä, mikä kertyi ensimmäisen vuosikymmenen kuluessa tällä vuosituhannella. Ja nyt maksetaan sen kriisin laskuja. Nyt on tärkeää toimia määrätietoisesti sekä talouspolitiikassa talouden kasvun ja työllisyyden kohentamiseksi, että myös työllisyyspolitiikan toimin seurauksien lievittämiseksi. Mutta kriisimaissa on tullut aika tämmöistä voimakasta vastarintaa tätä tiukkaa säästölinjaa vastaan. Onko tämä säästölinja nyt tullut tiensä päähän? On tärkeää jatkaa julkisen talouden tasapainottamista, varsinkin kun Euroopan julkinen velka on noussut noin 60 jo kohta yli 90%. Toisaalta kiitos sen, että jäsenvaltiot ovat parantaneet uskottavuuttaan finanssipolitiikassa, ja kiitos EKP:n vakauttavien toimenpiteiden. Nyt voidaan toteuttaa tätä julkisen talouden vakauttamista hieman pitemmällä ja keskipitkällä aikavälillä, eikä tarvitse tehdä niin voimakkaita toimenpiteitä etupainotteisesti. Oliko se myös taannoin komission puheenjohtajan viesti? Se oli pitkälti komission puheenjohtajan viesti, kun hän kantoi huolta talouspolitiikan poliittisista ja sosiaalisista seurauksista. Jos katsotaan näitä maita, niin mikä maa huolestuttaa komissiota eniten? En nähdä sillä tavalla vertailemaan maita, mutta tällä kertaa, kun kevätennusteen valossa arvioimme eri maiden julkisen talouden tilaa ja tietysti talouden kasvua, päädyimme siihen, että on perusteita, että Espanja ottaa pari vuotta lisäaikaa saadakseen julkisen talouden alijäämän kuriin ja sen tavoitteen alle, mikä EU:n perussopimuksessa on kirjattu. Ranskan osalta totesimme, että Ranska on tehnyt paljon julkisen talouden tasapainottamiseksi, mutta talouden kasvu on tänä vuonna ja ensi vuonna suhteellisen heikkoa, ja sen takia on mielekästä, että Ranskassa julkista taloutta tasapainotetaan hieman rauhallisemmassa tahdissa, jotta voidaan ottaa huomioon sen vaikutus lyhyen tähtäyksen talouden kasvuun. Miten huolestuttavana pidätte sitä, että tässä on selkeästi kuitenkin ollut tämmöinen ja edelleen niin kuin vahvana on tämmöinen kahden leirin euroalue, jossa Saksa ikään kuin on se voimakkain ja vetää niin kuin oma linjansa? Kyllä sitä on syytä kantaa huolta. Olen ollut siitä huolissani jo pidempään, että Euroopassa on syntynyt ikäviä uusia jakolinjoja. Sen takia nyt tarvitaan sillä rakentamista ja tarvitaan sellaista talouspolitiikkaa, jolla saadaan koko Euroopan talous uudelleen liikkeelle. Tämä koskee nyt erityisesti eteläistä Eurooppaa ja varsinkin sen rahoituskustannuksia, jotta saadaan edellytyksiä luotua talouden kasvulle ja työpaikkojen luomiselle.